Moikka kaikille ja tervetuloa jälleen tänne Charmia keittiöille. Tänään tehdään erilaisia joulutorttuja. Mä teen muun muassa piparkakkujoulutorttua ja lakritsin makuisia joulutorttuja. Mä kerron myös vähän lisää erilaisista keittiöallasvaihtoehdoista, joita Charmialla on tarjota. Valmistetaan ensin piparkakkujoulutorttuja. Niitä varten tarvitaan piparitaikinaa, torttutaikinaa, piparkakunmakuista tuorejuustoa ja suklaata. Voi käyttää mitä tahansa suklaata, mutta suklaanapit on näppärimpiä. Kaulitaan ensin piparitaikina levyksi, sitten nostetaan tähän päälle pala torttutaikinaa ja kaulitaan nämä kevyesti yhteen. Torttutaikinan levyä kannattaa yleensäkin kaulita pikkasen isommaksi, mitä se tuolta paketista otettuna on. Kiinnitetään nämä siis toisiinsa. Sitten leikataan ylimääräiset piparkakkutaikinan palaset pois reunoilta. Näistä voi tehdä ihan tavallisia piparkakkuja. Sitten leikataan tämä joulutorttu vielä 8 osaan, eli tehdään normaalia pienempiä minitorttuja. Mä suosittelen muovaamaan joulutortut aina näin. Näistä tulee niin söpöjä suupaloja. Ja tuo piparkakkutaikina kannattaa kyllä liittää torttutaikinaan, koska tällöin näistä tulee paljon herkullisempia. Ja joulutortuthan voi muovata millä tyylillä haluaa. Multa löytyy blogista ja YouTubesta ainakin jo 20 eri joulutorttujen taitteluideaa. Sitten nostetaan joka toinen sakara keskelle ja mä suosittelen jättämään tämän piparkakkutaikinan pöytää vasten. Näin näistä tulee kauniimpia. Sitten tähän keskelle nostetaan palanen suklaata ja nokare piparkakkutuorejuustoa, jota löytää valmiina ruokakaupoista. Nämä paistetaan joulutorttujen tapaan eli 225 asteessa 10-15 minuuttia. Näitä minitorttuja voi paistaa ehkä vähän vähemmän, vajaa 10 minuuttia riittää. Kierto ilmalle riittää 115 astetta. Tehdään kohta lakritsijoulutorttuja, mutta sitä ennen mä haluan kertoa vähän näistä keittiöaltaista. Eli Charmialla on valikoimissa suomalaisia staalakeittiöaltaita. Yksi materiaalivaihtoehto on komposiitti, joka on tunnettu kestävyydestään. Se on myös tyylikäs, helppohoitoinen ja hygieninen, ja siitä on saatavilla useita eri värejä. Toinen materiaalivaihtoehto on ruostumaton teräs. Se on myös hyvin kestävä, hygieninen, helposti puhdistettava. Se ei vaadi öljyämistä tai vahaamista. Se on myös vastuullinen valinta, sillä Staalan keittiöaltaissa on parhaimmillaan yli 90% kierrätettyä terästä. Lisäksi Charmialta löytyy valikoimista värillisiä Monarch-teräsaltaita, joita löytyy paljon eri väreissä. Näissä ruostumattomalle teräkselle tehdään erityinen pintakäsittely, mikä tekee tästä pinnasta sit tosi kestävän, eikä se naarmunu helposti. Tämä on myös tosi helppohoitoinen ja hygieninen. Sitten jatketaan vielä meidän leivontaa, eli otetaan torttutaikinan levy. Leikataan sekin 8 osaan. Mä tykkään tehdä näitä mini-joulutorttuja. Pizzahyrrä olisi muuten tässä kätevä. Sitten otetaan maustamatonta tuorejuustoa ja lisätään joukkoon lakritsijauhetta, jota löytää perusruokakaupoista. Ei lakritsijuurijauhetta, vaan lakritsijauhetta. Noin 100 grammaan tuorejuustoa menee ainakin 3 teelusikallista lakritsijauhetta. Sekoitetaan tämä tasaiseksi. Sitten otetaan pieniä lakritsin palasia ja nostetaan yksi karkki tortun keskelle. Sitten tähän päälle nostetaan nokare tuorejuustoa. Tuorejuusto tosiaan pysyy ihan hyvänä uunissa paistamisen aikana. Paistetaan joulutorttuja 225 asteessa se vajaa 10 minuuttia. Ja näin on söpöt mini-joulutortut valmiit. Toivottavasti tykkäsit tästä ohjevideosta. Ihanaa joulun odotusta kaikille. Moi moi!